Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta. I am Tuija Robbins and we warmly welcome into our Ask project and for today's meditation, which is the meditation upon the preparations for the reappearance of the Christ. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tähän ASK-projektiimme ja tämän aamuiseen mietiskelyn, jossa keskittäydymme mietiskelemään Kristuksen jälleen tulemisen valmistamista. This is meditation which is formulated by Master D.K. and there are some questions, so have a pen and paper available. Tämä mietiskely on mestari D.K.:n muodostama ja tässä tarvitaan paperia ja kynää. We also recommend all of you who will participate to these weekly meditations that you have a notebook and you will really look these meditations together in the long run and compare these what results you may have been getting in your meditations. Todellakin suosittelemme, että te kirjaatte näitä ylös, sillä näitä viikoittaisia mietiskelyjä ylös ja sitten pitkällä tähtäyksellä voitte verrata näitä sisäisiä mietiskelyn tuloksia, mitä mahdollisesti olette saaneet. So we will start by that you have a good position and breathe few times white light in your rhythm. Aloitamme, että otamme hyvän asennon ja muutaman kerran hengitämme valkoista valoa sisään ja ulos.
Try to align with the vibrations of the Christ. Pyri virittäytymään Kristuksen värähtelyihin. It is said that hierarchy and the Christ himself are looking all the time the response in humanity to his vibrations. Sanotaan, että hierarkia ja Kristus itse katsovat ja etsivät ihmiskunnasta koko ajan vastauksia, jotka pystyvät vastaamaan Kristuksen värähtelyihin. Now we have achieved the inner poise. Olemme saavuttaneet sisäisen tyyneyden. And now try to imagine every single co-disciple who is now participating in this meditation in the light. Pyrin näkemään kaikki tässä ryhmässä olevat oppilasyhteistyökumppanisi valossa. And thus we create the union between the group. Täten luomme ykseyden ryhmän välillä. And then see your co-disciples in the light who are in your triangle work. Ja nyt näe kanssaoppilaasi valossa, jotka ovat kolmiotyössäsi. See now the flow of love and goodwill passing between the members who are now at present in this meditation. Näin rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee tämän ryhmän kautta, joka nyt on läsnä. And also between your triangle members. Ja myöskin kolmion jäsentesi välillä. And now we have intended personality quietness. Nyt olemme saavuttaneet tarkoituksenmukaisen persoonallisen hiljaisuuden.
We move now towards the questions. Nyt aloitamme kysymykset. Please formulate clearly to yourself and in your own words the answers to the following questions. Muodosta nyt selkeästi omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. And 1. As a member of the new group of world servers, what is your specific, fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tämänhetkinen, erityinen ja pysyvä aikomuksesi sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Number 2. Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin minun on siitä sallittu tietää? Number 3. Have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And now, in the light of the soul, let us sound together with emphasis, maybe the most important mantra we can say this time. Nyt sielumme valossa vastatkaamme syvästi ajatuksella yhdessä tuohon mantran, joka ehkä on kaikista tärkein tässä ajassa. Forgetting the things which lie behind, I will stride towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention.
unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät. Tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest, and with what knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And try to recognize the quality of that light. Pyri rekisteröimään tämän valon laatu. And then, here and there, points of brighter light where members of the new group of world servers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja näin nyt siellä tällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And try to recognize the quality of that light. Ja pyri rekisteröimään tuon valon laatu. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoi nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. And try to recognize the quality of that light. Ja pyri rekisteröimään tuon valon laatu. See it now streaming towards humanity. Näe se nyt virtaamassa hitaasti kohti ihmiskuntaa.
and slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And what is the quality of that merged light? Ja mikä on tämän sulautuneen valon laatu? Let us now say the first stanza of the Great Invocation. Lausukaamme ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. And now, let us ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskelkäämme Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti se sama identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvele mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. Try to feel his vibrations. Pyri tuntemaan hänen värähtelynsä. When we say the second stanza of the Great Invocation, kun sanomme seuraavan stansan suuresta invokaatiosta. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan.
Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan päätökseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. And that he said when he left, "This command I will leave for you. Love yourselves, thus I have loved you, as I have loved you." Ja hän sanoi lähtiessään, "Tämän käskyn minä jätän teille. Rakastakaa toisianne, kuten minä olen rakastanut teitä." Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. And thus let us say the third stanza of the invocation. Ja siksi sanokaamme kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And now for the next 4 minutes, we will have a quiet, silent moment when we consider practically what we can do during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Ja nyt seuraavan 4 minuutin aikana keskittäydymme mietiskelemään, kuinka me voimme edesauttaa Kristuksen tulon valmistamista.
And now let us sound Om 3 times, dedicating the threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3 omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistamistyöhön. Let us see ourselves standing together, hand in hand. Nähkäämme itsemme seisomassa yhdessä käsi kädessä. And forming the front of a light of preparation. Ja muodostaen valmistamisen valon rintaman. And let us end our meditation by dedicating ourselves to this work in His name. Lopettakaamme omistamalla itsemme hänen työlleen, lausumalla yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimeesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And recognize His presence. Huomioi hänen läsnäolonsa. And let us be tuned with Him while we are moving to the next week. Olkaamme hänen läsnäolossaan, kun siirrymme seuraavaan viikkoon. We thank you for your participation and for your presence. Kiitämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Tomorrow at the same time we will have a webinar which is coming in English. Ja huomenna meillä on webinaari, joka tulee englanniksi. Dissipating Glamour Meditation. Ihmiskunnan harhojen hävittämisen mietiskely. Now, dearest friends, have a beautiful, wonderful day or night. Namaste from Finland. Ja nyt, rakkaat ystävät, ihanaa päivää teille kaikille. Namaste täältä etelästä.